Päivän viimeisenä esiintyneenä Jukka Koskelo A-klinikkasäätiöltä doping-linkistä. Jukka kertoi itse tarkemmin, mikä se on. Me ollaan tehty aiemminkin yhteistyötä ja tämä on semmoinen aihe, josta on varmasti meidän kaikkien syytä olla vähän enemmän tietoisia ja hereillä. Ole hyvä, Jukka. Kiitoksia. Mikrofoni ilmeisesti kuuluu ihan hyvin. Nyökkäyksiä tuli. Hyvää iltapäivää kaikille tosiaan. Koskelo Jukka A-klinikkasäätiöltä. Ensimmäiseksi kiitoksia organisoijille kutsusta tulla puhumaan tänne. Puhun oikein mielelläni doping-asioista. Ja omasta taustana voin kertoa sen verran, että olen koulutukselta liikuntafysiologi, fyysikko ja tehnyt hyvin paljon terveyttä edistävää tutkimusta erilaisissa instituutioissa, työterveyslaitoksella, ulkomailla, ilmailuavaruuslaboratorioissa, ilmavoimien puolella ynnä muuta. Nyt olen toiminut 6 vuotta A-klinikkasäätiöllä ja tehnyt hyvin paljon tämmöistä dopingin kanssa tapahtuvaa terveysneuvontaa ja siihen liittyvää työtä. Sitten se ensimmäinen kommentti ja kysymys tulee, jos tulee heti jotain kysyttävää, kysykää heti. Yritä vastata, jos kysymykset on helppoja. Eiköhän mennä eteenpäin. Lyhyt kertaus siitä, tai lyhyt infopätkä, mikä on doping-linkki. Tietenkin tämä liittyy doping-työhön, antidoping-työhön. Ja tämä on tärkeä erottaa, että Suomessa on 2 antidoping-toimijaa. Tämä on tämmöinen ainutlaatuinen tilanne Suomessa. Vastaavaa ei ole muissa Euroopan maissa, että löytyy 2 eri tahoa, erilaista toimijaa. Suomen urheilun eettinen keskus, mikä on perustettu tänä vuonna, tekee kilpa- ja huippu-urheilun antidopin työtä. No, tämä SUEK tekee myös paljon eettistä työtä, muutakin urheilun parissa, mutta sitten on se kuntoilu. Kuntoiluun ja antidopin työhön liittyy A-klinikkasäätiö. Ja A-klinikkasäätiön nimenomaan doping-linkki. Miksi sitten tämmöinen doping-linkki on perustettu? Mä kerron tuossa kohan pikkusen tarkemmin kohta. Mutta tämä perustettiin 2010 silloisen urheiluministeri Stefan Wallinin toimesta, koska muissa Pohjoismaissa oli vastaavia terveysneuvontapalveluja, mutta Suomessa ei. Ja nähtiin, että tälle on tämmöinen tarve, tälle on kysyntää. Ja silloin oli vähän tämmöistä pelkoa, että tästä tulisi tämmöinen niin kuin kansanterveydellinen ongelma, jos tälle asialle ei tehdä yhtään mitään. No, doping-linkki perustettiin ja se tuli A-klinikkasäätiölle. Mitä doping-linkki sitten oikeasti tekee? Mä sanoinkin tuossa, meillä on hyvin monipuolinen toimenkuva, alkaen siitä, että me ollaan Suomen ainoa terveysneuvontapalvelu, joka tarjoaa kuntoilun doping-aineiden käyttäjille terveysneuvontaa. Doping-linkki tekee myös koulutusta hyvin paljon, ja nyt on pakko mainita se, että terveydenhuollon henkilökunnalle tulevat koulutukset on meidän ensi vuoden painopiste. Tulee verkkokoulutuksia, jotka ovat kaikille ilmaisia. Kannattaa pysyä sitten ehdottomasti kuulolla tämän asian suhteen. Tästä tulee hyvin paljon isoja koulutuspaketteja, verkkokoulutuksia, mutta tämän lisäksi tehdään tieteellistä tutkimusta. Ollaan mukana kansainvälisissä verkostoissa, koska doping-aineet on tämmöinen vähän niin kuin kansainvälinen ilmiö.
kohta tulette tietämään, minkä takia ja millä tavalla on tärkeää pysyä sen tiedon hermolla siinä mielessä, että mitä aineita käyttäjät käyttää, mistä ne hankkii, mitä uusia aineita sinne tulee. Tältä se näyttää se dopinglinkki, kun menette katsomaan sinne pääsivulle. Ja niin kuin sanoin, siellä on tuolla lukee pienellä tämmöinen niin kuin neuvonta. Siellä on se terveysneuvontapalvelu. Ja kenelle se on tarkoitettu? Nyt tuossa puhuttiin kuntoilijoiden kilpaurheilun ulkopuolisesta dopingaineiden käytöstä. Se on tarkoitettu niille kuntoilijoille, jotka käyttää dopingaineita. Sieltä pystyy kysymään neuvontapalvelusta. Sieltä tulee vastausaika 4-5 päivää. Tulee sähköpostilla tai palvelun kautta. Vastataan siellä kymmenkunta eri alojen ammattilaista. Pääasiassa on lääkäreitä, jotka siellä vastaa näihin kysymyksiin. Mutta ei pelkästään ne dopingaineiden käyttäjät, mitä sinne kysymyksiä tulee. Siellä on henkilöitä, jotka harkitsevat dopingaineiden käyttöä. Yksi esimerkki tulee siitä, että neuvontapalveluun sinne tulee semmoisia kysymyksiä, että olen harkinnut käyttää näitä ja näitä aineita. Onko tämä terveydelle, onko tästä jotain terveyshaittaa? Mm-hmm. Sitä voidaan sitten miettiä, että onko siinä jotain haittaa tai ei. Mutta toisaalta tämä on hirveän hyvä, että nämä ihmiset kysyy ennen kuin ne rupeaa käyttämään. Meillä on myös yksi kysyjäryhmä, kenelle tämä on tarkoitettu, on dopingaineiden käyttäjien läheiset. Läheiset ovat huolissaan, perhe on huolissaan ja ne haluaa kysyä jostakin. Ja tämä on se palvelu, mistä ne voi kysyä. Sen lisäksi tämä neuvontapalvelu on tarkoitettu myös kaikille liikunta-alan ammattilaisille ja terveydenhuollon alan ammattilaisille. Meillä tulee kasvavassa määrin näitä kysymyksiä nimenomaan terveydenhuollon piiristä. Kysytään, että dopingaineista, dopingaineiden käytön lopettamisesta tai muista vastaavista ilmiöistä. Sitten tulee kysymys. Kuinka moni teistä treenaa kuntosalilla? Käy kuntosalilla? Aika moni. Kuinka moni teistä treenaa puhtaan liikunnan puolesta kuntosalilla? Niin. Mä toivon, että se on puhdasta. Enemmän puhdasta kuin likasta. Sanotaan näin päin. Ainakin yksi kävi sellaisella salilla. Kattokaa seuraava kerran, kun menette, onko siellä puhtaan liikunnan puolesta toimintamalli, jota dopinglinkki pyörittää. Eli se tarkoittaa sitä, että annetaan tietoa kuntosalin kävijöille, plus koulutetaan niiden henkilökuntaa tästä ilmiöstä. Tehdään paljon kaikkea muutakin, tehdään paljon erilaisia tapahtumia, osallistutaan erilaisiin messuihin, tapahtumiin, missä kohdataan eri alan ammattilaisia, erilaisia kuntoilijoita ja yritetään levittää tätä tietoa siitä, että on olemassa semmoinen paikka, missä on faktatietoa, tieteellisesti tutkittua tietoa kuntoilun dopingista ja niistä terveyshaitoista. No niin, eiköhän tämä riittänyt tästä. Aha. Se oli siinä. Kiitos ja hei. Mulle sanottiin, että voitko vähän tiivistää, niin tiivistin nyt. No, niin kuin sanoin, kuntodoping tarkoittaa kilpaurheilun ulkopuolista dopingaineiden käyttöä. Muutama slaidi on vielä, jaksatteko istua? Ehkä vähän. Ja sitten jos rupeatte katsomaan kansainvälistä kirjallisuutta tästä aiheesta,
Siellä tulee erinäisiä kirjainyhdistelmillä. Siellä on APED, PIED, HED, AAS ynnä muuta. Mitään yksittäistä päätettyä nimistöä tälle ei ole. Puhutaan, Suomessa puhutaan kuntodopingista. Ja katsotaan, että tämä on varsin uusi ilmiö myös tämmöisessä tutkimuspiireissä, niin nimistöt ovat pikkusen erilaisia. Mutta pääasiassa puhutaan samoista aineista. Ja sitten kun miettii tämmöistä käyttöä, niin tämä vaikuttaa hyvin monelle elämän osa-alueelle. Ei ole rakettitiedettä päätellä. Rikollisuus. Perhesuhteisiin. Häpeään. Ja tässä on hyvä pointti sitten, kun miettii, että miksi tämmöinen häpeä tulee. Me ollaan Dopinglinkissä yritetty saada tämmöistä henkilöä, joka on käyttänyt doping-aineita, niin puhumaan omilla kasvoillaan, omilla nimellään erilaisiin tapahtumiin ja kertomaan siitä, että minkälainen tämä doping-aineiden käyttö oli. Ei löydy. Ihmiset ei halua tulla puhumaan omilla kasvoillaan siitä tapahtuneesta. Taustalla häpeää. Ja miten tämä näkyy sitten meidän palvelussa? Tämä näkyy sillä, että se neuvontapalvelu on anonyymi. Ja tietenkin tätä on myös hyvin vaikea kertoa terveydenhuollon ammattilaisille. Sieltä on monia näitä neuvontapalvelun kysymyksiä kerrottu, että on huonoja kokemuksia sieltä. Ja ei haluta kertoa, kun tiedetään, että sieltä tulee nyt jotain negatiivista palautetta. Taas. Tämä näyttää tosi hyvältä siellä. No niin. Liikunnan lieveilmiöt. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa käytännössä sitä, että kaikkihan tietää, että liikunnalla on paljon positiivisia terveysvaikutuksia, mutta sitten joissakin tapauksissa se menee sitten väärille raiteille. Ja sitten dopingin käyttö on yksi sellainen. Kehonkuvan häiriöt, syömishäiriöt, ylikuormitus, alipalautuminen, nämä on niitä asioita, mitkä liittyy myös tähän. Ja näihin kaikkiin liittyy jollakin osa-alueella doping-aineiden käyttö. Ei aina, vaan joskus. Doping-aineilla käytöllä on terveysvaikutuksia, eikä nyt puhuta niistä positiivisista, vaan erilaisia terveyshaittoja, mitä tullaan kohta katsomaan sitten vähän tarkemmin. Sekakäyttö. Mitä tapahtuu silloin, kun käytetään doping-aineita ja alkoholia samaaikaiseksi? Yksi esimerkki. Aggressiivisuus. Kyllä. Aggressiivisuutta, impulsiivisuuden lisääntymistä. Kyllä. Ja sitten tämmöinen yksi, mikä vaatii lisää tieteellistä tutkimusta, riippuvuus. Joissakin artikkeleissa on mainittu, että tässä on mahdollista, että taustalla steroidien käytössä on opioidiriippuvuuden kaltaista riippuvuutta. Onko se sitten toiminnallista riippuvuutta tai sekä että. Sen aika näyttää, minkälaisia tutkimustuloksia on tulossa. Mutta sitten jos mennään rikollisuuteen vähän ja lakitermeihin. Hallussapito ei ole kriminalisoitua omaan käyttöön. Kaikki muu sitten onkin. Valmistus, maahantuonti, levittäminen tai sitten niiden yrittäminen, niin ne on sitten tämmöisiä rangaistavia tekoja Suomen lain mukaan. Tullin tilastojen mukaan nyt viime aikoina näiden törkeiden dopingrikosten määrä on ollut kasvussa. Ja mistä niitä aineita on tullut maahan, niin yksittäiset ihmiset pystyy tuomaan
niitä maahan, mutta mitä se tarkoittaa? Tuodaanko silloin doping-aineita? Kyllä, mahdollisesti. Tai tuodaan sitten eri ainesosia, joista sitten kotilaboratorioissa valmistetaan erinäisiä doping-aineita omaan käyttöön, myyntiin tai vastaavain. Ja tietenkin tässä on erilaisia rikollisryhmiä vähän samalla tavalla kuin huumausaineissa. Ja tuossa niin kuin Slovakia, Puola, Thaimaa, Iso-Britannia, nämä on niin kuin tullin puolelta tämmöisiä maita, joista näitä aineita on viime aikoina tullut. Lyhyt vilautus kuvaan, kuinka, millä tavalla nämä doping-rikokset ovat kehittyneet Suomessa. En tiedä, miltä 2016 tulee näyttämään. Mennäänkö ylöspäin vai pysytäänkö tuolla samalla tasolla? Sitten kun ruvetaan miettimään niitä käytön motiivia, miksi? Kilpaurheilun ulkopuolella halutaan käyttää doping-aineita. Tässä on niin kuin muutamia tämmöisiä motiiveja, mitkä on niin kuin aika itsestäänselviä, niin on se lihasmassan kasvu. Halutaan isommat lihakset, kasvattaa lihasmassaa. Ja millä tavalla näkyy lihakset parhaiten? Lihaserottuvuus on silloin hyvää, kun rasvaprosentti on vähän pienempi. Sitten kun on isot lihakset, tulee tietenkin lihasvoimaa, halutaan myös niitä isompia tuloksia. Ja tähän liittyy myös yhtenä pointtina tämmöinen, että kun on isot lihakset, treenataan isoilla painoilla, isoilla vastuksilla. Yksi tämmöinen niin kuin vamma, voidaan puhua urheiluvammoista, on jännerepeämät. Jänteet eivät kestä perässä siinä, mitä voimaa niistä isoista lihaksista tulee. Motiveja on paljon muitakin. Tämä on ehkä se houkuttelevin motiivi, jos katsoo sieltä käyttäjän näkökulmasta. Halutaan ne tulokset nopeasti. Me katsotaan kohta tuossa pari esimerkkiä, millä tavalla näitä nopeita tuloksia ja aineita markkinoidaan. Tietenkin se tarkoittaa myös, että halutaan palautua nopeasti, halutaan olla virkeitä, jaksetaan treenata, mutta yksi motiivi myös doping-aineiden käytölle on se, että ennaltaehkäistään toisista doping-aineista tulevia haittavaikutuksia. Tähänkin palataan vähän kohta, että myöhemmin, ja sitten tietenkin tulee tämmöiset ulkonäköön liittyvät paineet. Pitääkö se six-pack olla näkyvissä? Pitääkö olla lihaksikkaan sporttisen näköinen? Pitääkö olla pyöreät olkapäät? Pitääkö näyttää just siltä, miltä ne muutkin sosiaalisessa mediassa tai fitness-urheilulehdissä olevat ihmiset näyttää? Tietenkin riippuu yksilöstä, minkälaisia motiveja siellä on taustalla. Ja mitä aineita tietenkin käytetään. Aineiden ryhmä on aika laaja. Ja siellä sitten motiivit tulee vähän sen mukaan omien niiden tavoitteiden perusteella. Ja sitten, mites paljon näitä oikeasti käytetään? Ja millä tavalla? Ei varmaan ole yllättävää tässä. Erilaisia jauheita, nesteitä, tabletteja. Ja tietenkin tämmöisen lihakseen pistämiseen teillä on varmasti ollut jo jotain tähän liittyvää tässä aikaisemmin tänään. Siihen liittyy ne omat riskinsä.
Mä voin kertoa brittiläisessä viime vuodelta julkaistussa tämmöisessä kyselytutkimuksessa oli noin 700 doping-aineiden käyttäjää. Heistä 8,8% ilmoitti, että heillä on hepatiitti B. Reilu 5% hepatiitti C, 1,5 HIV. Mitä se sitten on suomalaisten dopingaineiden käyttäjien keskuudessa? Tutkimusta on valitettavasti tehty toistaiseksi varsin vähän. Ja niin kuin sanoinkin, dopingaineita hankitaan, suurin osa tulee netin kautta. Netistä voi tilata periaatteessa ihan mitä tahansa. Ihan miten paljon tahansa. Ja tässä pätee oikeasti markkinavoimat. Tämä on kansainvälisesti, kun mietitään, niin tämä on todella iso business. Joku tekee tässä rahaa, joku saa tästä voittoa. Ja tämä on hyvin mielenkiintoista sitten, minkälaisilla sivustoilla näitä dopingaineita myydään. Tuossa oli, että maahantuonti on rikollista, rangaistavaa tekoa, mutta monessa tapauksessa nämä toimittajat ja myyjät lupaavat sen, että eipä hätää, jos ensimmäinen lähetys jää kiinni tulliin, me lähetämme sinulle toisen paketin toisella toimitsijan nimellä, että varmasti saat sen oman pakettisi. Ja näin tämä homma siellä pyörii sitten. Mutta on muitakin tapoja hankkia dopingaineita. Kaverilta kaverille harmaata kauppaa on myös. Ja niin kuin sanoin, niitä kotilaboratorioita on myös Suomessa. Siellä olen nähnyt ihan konkreettisesti kuvia tämmöisistä kotilaboratorioista. Oma kotitalon kellariin, laitetaan siellä erilaisia jauheita, tehdään pulverisekoituksia, painetaan pillereitä ja niin edelleen. Ei ole kaikki hygieniamääräykset ehkä siellä kunnossa. Ja se tarkoittaa oikeasti sitä, että kun tuon netin kautta tilataan niitä dopingaineita, se on vaikka olkoon sama valmistuserä. Se koostumus voi olla täysin erilainen. Tämä on taas viitaten Tullin tekemiin tutkimuksiin, niin 90% netistä tilatuista aineista sisältää ihan jotain muuta kuin mitä etiketessä luvataan. Yksi lisäys sitten vielä tuohon, millä tavalla dopingaineita voi hankkia, on se, että matkustetaan. Mennään ulkomaille, mennään Etelä-Eurooppaan, mennään Kauko-Itään, missä aineiden saatavuus on hyvinkin erilaista kuin esimerkiksi Suomessa. Onko mitään veikkauksia? Kysymys Turusta. Onko arviota siitä, että kuinka suuri osa dopingaineena käytetystä tavarasta on ihan lääketeollisuuden pakkauksessa? En tiedä. En osaa vastata tuohon. Ei ole varmaankaan tietoa siitä. Koska lääkäreiltähän voi reseptillä saada yhtä sun toista, ja lääkäreidenkin joukossa on monenlaista väkeä valitettavasti. Kyllä. Mutta mulla on tuossa nyt seuraavissa slaideissa tulee niinku muutama kuva sitten. Katsotaan vähän, että miltä muutama aine saattaa näyttää. Että näyttääkö ihan ammattilaiselta vai näyttääkö ihan joltain muuta. Mutta takaisin siihen, että kuinka paljon Suomessa näitä käytetään. Mä voin kertoa, että Suomessa on tehty muutama tämmöinen väestötason tutkimus.
parin vuoden välein tehty niitä, ja se on osoittanut, että aikuisväestöstä noin 1% on elämänsä aikana ainakin kerran käyttänyt dopingaineita. Mitä se tarkoittaa sitten käytännössä? Mennään sinne 30-40 000 ihmistä, mutta se tarkoittaa, että on esimerkiksi käyttänyt kerran. Kokeilukäyttö, ei tämä toiminutkaan mulle, mutta kuinka paljon niitä aktiivisia käyttäjiä on? Me ollaan arvioitu sitä monessakin eri yhteydessä. Arvio siitä, tilastoja varsinaisia ei ole olemassa, 10 000 Suomessa. Mutta mitä tänä vuonna tuli Ruotsista? Uusi tutkimus. Ruotsissa sanottiin 30 000 Mutta nähtäväksi nämä, kuinka paljon doping-aineita on ja millä tavalla näitä pystyy sitten seuraamaan joistakin tilastoista. Ja taas tullaan tähän häpeään ja siihen, että tunnustetaanko doping-aineen käyttö esimerkiksi terveydenhuollon vastaanotolla. No niin, tässä on kuvakaappaus eräältä sivustolta. Ja nyt tämmöistä uutta trendiä tulee vähän, että tämmöistä nämä sivustot rupeaa tarjoamaan useita aineita. Osta tämmöinen paketti kerralla, tässä sulle kaikki. Haluatko päästä kesäkuntoon? Tämä ei ollut kysymys. Ja luottokortit esiin ja aletaan tilailemaan. Joo. Tämä on tämmöinen kesäkuntoon vain 30 päivää ja saa dramaattiset tulokset. Mä allekirjoitan sen dramaattisen siellä. Ja millä tätä mainostetaan kanssa tuolla, että kenelle tämä on tarkoitettu? Niille henkilöille, jotka haluavat näyttää hyvältä ilman vaatteita. Ja minusta hyvin mielenkiintoista, mutta täällä niin kuin monilla sivuilla puhutaan, että mitä saat tästä. Tietenkin ne dramaattiset tulokset, lihasmassa kasvaa, näytät todella hyvältä ja itseluottamus kasvaa. Ei, sitä ei sanota siellä. Eikä sanota, ei mitään haittavaikutuksista puhuta siellä. Eihän se lisää myyntiä. Mutta tämä on, on vaan tämmöinen yksi sivusto, ja täällä on hyvin paljon tämmöisiä erilaisia aineita ja aineyhdistelmiä. Yleensä tämmöiset doping-aineita, kun käytetään, niin niitä käytetään kuuriluontoisesti. Ja kuuriluontoisuus tarkoittaa sitä, että se on 8-12 viikkoa, käytetään doping-aineita, sitten on palauttava jakso, ja sitten on kenties uusi jakso, ja sitten taas palauttava jakso. Ja yksi kysymys esimerkiksi tulee näistä palauttavista jaksoista. Sitten meidän neuvontapalvelu, että joo, että mulla on nyt tämmöinen palauttava jakso alkamassa. Käytän doping-aineita, siellä on erilaisia aineita käytetty siinä 10 viikon kuurilla. Ja sen jälkeen kysytään, että niin, että kun olen tilannut nyt tämmöistä luontaistuotetta, ja tässä sanotaan, että tämä puhdistaa minun maksani tällä palauttavalla jaksolla. Ja että onko tämä paikkansa, että tämä varmasti puhdistaa. Ja sen jälkeen, koska nämä käyttäjät kyllä tietää hyvin usein, että kyllä näissä on jotain, maksalle voi tulla jotain. Mutta sitten kun se puhdistaa niillä luontaistuotteilla, puhdistetaan se maksan. Hyvällä mielin voi aloittaa sen seuraavan doping-aineiden käytön jakson. Ja tämmöiset legendat, tämmöiset käyttäjien väliset kertomukset, jotka ei pohjustaudu mihinkään farmakologiseen tietoon, fysiologiseen tietoon, mihinkään tietoon, niin ne kulkee valitettavan usein näiden käyttäjien keskuudessa. Se vertaistieto, mulle toimii tämä oikein hyvin, tämä toimii kyllä sullekin oikein hyvin, että kannattaa käyttää. Ja yksi tämmöinen esimerkki sitten tulee myös siitä, että kun mietitään näistä annoksista,
että jos vähän niin kuin otankin isomman annoksen, mitä täällä ohjeessa sanotaan, niin mulle varmaan tulee vielä isommat lihakset. Ja monia, monia muita. Ja tämä on sen takia, miksi me ollaan tämä doping-linkki-sivusto perustettu, että me pistetään sinne sitä faktatietoa. Ja näitä erilaisia käsityksiä pitää monta, hyvin monta kertaa tuota päästä oikaisemaan ja ihan näin meidän kesken voi sanoa, että haastavalta välillä tuntuu. No sitten toinen esimerkki. Tässä on tämmöinen, kuinka päästä kesäkuntoon nopeasti, mutta sitten niin kuin sanoin, että on jotain haittavaikutuksia ja niihin tarjotaan sitten jotain apukeinoja. Ja yksi haittavaikutus miehillä on gynekomastia. Ja täällä on sitten yksi sivusto, joka tarjoaa täällä ensinnäkin vaihtoehtoa. No, jos käytät dopingaineita, gynekomastia tulee. Ja miksi kannattaa hankkia, ostaa tätä ainetta? No, ensinnäkin, kuka haluaa käyttää rintaliivejä, miehet, tai mennä kalliiseen plastikkakirurgiaan. Ei mitään, tätä kannattaa hankkia täältä. Ja täällä lukee taas, että voit sanoa hei hei gynekomastialle ja mitä siellä aineessa oikeasti on. Kofeiinia esimerkiksi ynnä muuta. Ja sehän se poistaakin se gynekomastian. Ja täällä on monia tällaisia juttuja. Silloin kun kävin ottamassa tuo kuvakaappauksen, niin siellä oli joku kesätarjous tuossa kesäaikaa, että siellä oli reilu päivä aikaa vielä käyttää se tarjous hyväksi, että ennen kuin tarjous umpeutuu. En hankkinut tuota. Ja tässä on niinku kaksi tämmöistä esimerkkiä, mitkä periaatteessa ei pohjaudu niinku mihinkään tietoon. Mutta tätä tietoa siellä netissä on hyvin paljon pullollaan. No niin. Sitten tässä on seuraavana mä aion esittää muutamia yleisimpiä aineita ja haittavaikutuksia. Eniten käytetään kuntoilijoiden keskuudessa yllätys yllätys testosteronia anabolisia ja niillä on erinäisiä haittavaikutuksia. Hyvin monenlaisia ja haittavaikutukset aina riippuu tietenkin siitä käytön pituudesta, annoksista, yksilöllisistä tekijöistä muun muassa. Efedriiniä piristeinä käytetään ja sitten esimerkiksi glembuterolia, niin kuin siinä oli siinä kesäkuntoon pakkauksessa. Siellä oli yksi glembuterolia, mutta onko se glembuterolia? Hyvin vaikea tietää. Ja sitten esimerkiksi istukkahormonia. Istukkahormonia käytetään sen takia, että no, jos on käytetty dopingaineita, anabolisia, oma testosteronituotanto on hyvin pientä, yritetään käynnistää se testosteronituotanto uudelleen. Tai sitten yritetään pitää se yllä. Toiset käyttäjät sanoo, että istukkahormonin käytöllä haetaan myös lisäboostia siihen niin kuin lihaskasvuun. Pienellä, että ajatellaan, että sillä on pieni anabolinen vaikutus. Insuliini. Insuliinia käytetään myös tämän anabolisen vaikutuksen takia, mutta sitten estämään myös näistä testosteronista, anabolisista aiheutuvaa insuliiniresistenssiä. Ja insuliinilla, kuten monella muullakin näillä, niin haittavaikutuslista on hyvin,
hyvin kirjava. Ja sitten kun pitää muistaa myös se että se 90% onkin ihan jotain muuta siellä. Sieltä saattaa löytyä sementtiä näistä aineista, mitä netistä tilataan. Ja niin kuin tuossa kuvassakin näkyy, vähän voi miettiä, että mitä kaikkea sieltä pystyy löytymään. Epäpuhtauksia, mitä ne tekee sulle, mitä ne tekee elimistölle. Ja se on vähän niin kuin hyvin riskaavelia peliä käyttää doping-aineita, kun sä et tiedä, missä ne on valmistettu ja mitä niistä voi aiheutua. Tamoksifeeni käytetään myös gynekomastian ennaltaehkäisyyn. Ja aineita on hyvinkin paljon. Ja kylläpäs näyttää hienolta. Ihan, tää ei ollut viimeinen slaidi, lupaan. Doping-linkin sivulta. Sieltä löytyy tämmöinen niin kuin osio, mistä löytyy eri aineita, niiden lääkinnällinen käyttötarkoitus. Ja sitten tuommoinen keskimmäisestä sarakkeesta tai tuo violetit pallukat näkyy siellä. Minkä takia nämä käyttäjät haluaa käyttää näitä aineita? Mitkä on ne käytön motiivit juuri tälle aineelle? Ja sitten haittavaikutuslista näkyy sitten ihan erikseen. Tämä on niin kuin semmoinen hyvä pikatietomatriisi, mistä löytyy sitten erilaisia aineita, mitä voi sitten käydä itse katsomassa, mitä voi suositella sitten henkilöille katsottavaksi, jos joku haluaa oikeaa tutkittua tietoa. Mutta ei tässä ole kaikki. Ja on monia muitakin doping-aineita. Ja sitten kun miettii, että mitä sitten jos näitä käytetään vaikka randomisti viitta tuolla samaaikaisesti. Mitkä ne haittavaikutukset tulee olemaan? Mutta muista aineista, täällä on muutamia, mitkä mä haluan erityisesti mainita. On melanosyyttejä stimuloiva hormonijohdokset. Onko kukaan kuullut tämmöistä Barbie-huumeesta aikaisemmin? Muutama. Niin ootkin. Kerrotaanko muillekin? Kerrotaan vaan. Melanotaan kakkonen on sellainen liuos, jota pistetään ihon alle, ruskettaa, laihduttaa ja lisää seksuaalista halukkuutta. Vältetään solariumi, koska se on vaarallista. Ollaan ruskettuneita ja sillä saa tosi hyvän rusketuksen, tosi voimakkaan rusketuksen. Saattaa olla läikikäs, saattaa tulla haittavaikutuksia, saattaa tulla mitä tahansa. Mutta tätä perustellaan sillä, että tämä on niin parempi vaihtoehto kuin solarium. Että onhan se kiva olla ruskettunen näköinen sitten. Toki tähän niin tämmöiseen, jos mietitään tämmöistä niin kuin lihaserottuvuutta ruskettuneesta ihosta, näkyy paljon paremmin. Tätähän käytetään kehonrakennuskisoissa. Kyllähän kaikki varmaan tietää, että millä tavalla siellä keho maalataan erilaisissa kisoissa. Tämä liittyy siihen. Sitten Syntol. Onko kenellekään tuttu tämä? Hyvä. Se on ihan hyvä, ettei ole. Tämä on tämmöistä, millä hankitaan tekolihaksia. Öljypohjaista liuosta, jota ruiskutetaan tänne lihaksiin ja mikä sitten paisuttaa lihaksia. Hyvin vähemmän käytetään Suomessa. Maailmalla on karmaisevia esimerkkejä siitä, kun käytetään. Lihakset näyttää isoilta, kun niitä jännitetään, mutta lepotilassa nehän roikkuu eri tavalla. Ja sieltä sitten on hyvin paljon vaikka mitä haittavaikutuksia, mikä tähän tulee. Tähän liittyy hyvin läheisesti just tämmöiset kehonkuvan häiriöt. Kun ajatellaan, että olen liian pieni, on mielettömän isot lihakset ja muutenkin, treenataan paljon, mutta silti se oma kuva näyttää todella pieneltä. Ja halutaan kasvaa. Halutaan isommat ja isommat lihakset.
Ja tietenkin pakko mainita myös tämä muuntodoping. Doping-aineissa samalla tavalla kuin ihan kaikissa muissakin päihteissä ja huumeissa tulee aineyhdistelmiä muuttelemalla, saadaan vähän erilaisia vaikutuksia, vähemmän tutkittu, vähemmän tietoisuudessa oleva, mutta kuitenkin tärkeä asia muistaa. Yritin laittaa silleen, että minun otsikot ei peittyisi tuon koalle, mutta tämä jotenkin menee ihan. No, sitten kun mennään katsomaan, mitä riskejä tällä on. Pitkäaikaisen doping-aineiden käytön riskeillä, hyvin vähän tieteellistä tutkimusta ja varsinkin, kun käytetään samaaikaisesti monenlaisia aineita. Yksi tärkeä pointti on myös tässä työssä, mitä olen kohdannut, niin kertoo varsinkin nuorille, kuinka, mitä nämä doping-aineet on, mitä ne voi aiheuttaa. Esimerkiksi kasvuhormonin antaminen tai käyttäminen kasvuikäisillä aiheuttaa erilaisia haittavaikutuksia tai sitten muiden doping-aineiden käyttö nuorilla ja tavallaan se, mitä sitten 10-20 vuoden kuluttua, tuleeko siellä jotain haittavaikutuksia, niin se ei usein näiden nuorten ajatusmaailmaan sovi. Se on 100 vuotta, se 10-15 vuotta, mitä nämä nuoret ajattelee. Avaavista astmalääkkeistä tuli kysymys tuossa, että onko meillä tässä näitä. Ei, meillä ei ole vielä, mutta tämä oli erittäin hyvä pointti. Mutta miten paljon sitten ne auttaa sitten siinä? No, mitä ikään kuin potilaiden kanssa, nimenomaan sitä treenisuorituksia, että kun on vahvan lääkettä, niin on paineet, niin jaksaa saa ainakin hetken puolista. Joo, näistä astmalääkkeistä on tosi paljon puhuttu tuossa, varsinkin kilpaurheilun puolella on ollut paljon otsikoissa, mutta en muista, että meillä dopinglinkin puolella olisi ollut tähän liittyviä. Lääkäreiden keskustelupalstalla on kommentoitu sitä, että hyvin isoilla salbutamoliannoksilla olisi samanlainen vaikutus, joskin lievempi kuin clenbuterolilla. Joo, me on saanut ihan samaa informaatiota tässä, että isoilla salbutamolin annoksilla on niinku saatu tämmöisiä anabolisia vaikutuksia, että tästä keskustellaan lääkärien keskustelupalstalla. Menikö oikein? Joo. Meni. Mutta joo, siis tämmöiset astmalääkkeet, no, on ollut ainakin toistaiseksi. Katsotaan, ehkä mun pitää paneutua tähän asiaan ja pistää myös meidän sivuille tästä vähän niin kuin tietoa, koska aineita tulee koko ajan niin kuin lisää. Loistava, kiitos tästä. Lisätään tämä. Käykää katsomassa, milloin se on sitten meidän sivuistolla. Sitten yksi tärkeä puoli tulee myös tässä, että tämä on myös tämmöinen kysymys, mitä tulee meidän neuvontapalveluun, kun meillä on, täällä on peruslääkitys johonkin sairauteen ja sitten suunnitellaan tai käytetään doping-aineita. Että onko näillä mitään yhteisvaikutuksia? Ja tämä on semmoinen, mikä niin kuin askarruttaa monia näitä doping-aineiden käyttäjiä. Ja mä vähän vastasinkin itse tähän kysymykseen, että onko yhden annoksen
kokeileminen sitten haitallista? Ei sitä voi tietää. Kun ei voi tietää, että mitä se oikeasti se doping-aine on. Se voi olla, että ei tule mitään vaikutusta, jos siellä ei ole vaikuttavia aineita tai epäpuhtauksia tai muuta. Tai voi olla, että ensimmäisestä kokeilusta tulee vakaviakin haittavaikutuksia. Ja sitten tämä on monessa eri piirissä puhututtanut tämmöinen tiedostamaton doping-aineiden käyttö. Nyt kaikki rupeaa kun hiljentäisi, että ei apua, käytänköhän minäkin doping-aineita, ei vitsi. No, miten tämä liittyy sitten tähän kuntodopingin käyttöön? Erilaiset netistä tilattavat ravintolisät luvataan todella paljon. Hienot vaikutukset, nopeat vaikutukset, ostappa tästä. Aivan sama juttu kuin näissä doping-aineissa, ei voi tietää mitä ne oikeasti sisältää. Sitten tulee nämä erilaiset laihdutusvalmisteet ja treeniboosterit. Treeniboosterit tarkoittaa sitä, kun käytetään ennen treeniä, boostaamaan sitä treeniä. Vähän samalla tavalla kuin sitten astmalääkkeet, että jaksetaan tehdä sitä treeniä, jaksetaan treenata lujaa. Ja niitä käytetään sitten ennen tai sitten treenin välissä. Tiedottomassa doping-aineiden käytössä. Tuossa tiedostamattomassa doping-aineiden käytössä, niin missä kohtaa se tulee niin kuin se riski, että jos tilaa netistä ihan joltain kotimaiselta valmistajalta palautumisjuomia, tai pitääkö mun ostaa vaan niin kuin marketista Valion tai jonkun ison valmistajan tekemiä valmiiksi kylmässä olevia, vai pitääkö mun tyytyä vaan siihen, että treenin jälkeen syö vettä ja raakaa kananmunaa ja olutta, vai mikä on se niin kuin paras tapa palauttaa itsensä? Kiitos kysymyksestä. Muistathan, että tulen A-klinikkasäätiöltä. Mutta hyvin vaikea tietää. Mutta tavallaan se on tämmöisen ihan niin kuin maalaisjärjen käyttö pitää olla siinä. Jos doping-aineiden käyttö on, tai tämmöisen niin kuin palautusjuomien käyttö, tämä on kimurantti. Ehkä luottaisin kotimaisiin tuotteisiin siinä mielessä, että tiedän ainakin, mistä ne on peräisin ja mitä ne sisältää. Aina kannattaa kysyä, jos jotain hankkii, mistä olet hankkinut sen ja mitä se sisältää. Tai mitä, joo. En tiedä, vastasinko sinun kysymykseen, mutta en osaa sanoa, että mistä sen tietää, koska eihän näitä kukaan tutki. Mitä ne oikeasti siellä on. Ja tietenkin riippuu sun omista tavoitteista. Millä tavalla sä palaudut siihen? Tästä voisimme keskustella vaikka pari seuraavaa tuntia. Tää on hyvin mielenkiintoinen pointti. Mutta olisiko mitään yksittäistä kommenttia tai vastausta siihen, kuinka tunnistaa doping-aineiden käyttäjät. Miten se voi tunnistaa? Mistä sen näkee välittömästi? Tämä on työpaikka liikunta, ai. No niin. Hei, mä luulen, että tämä on kompa kysymys ja sitä ihmistä ei tunnista päälläpäin mistään. No niin. Tulee kaksi vielä kysymystä. Odotellaan mikrofonia, niin kuullaan kaikkea. Lihasten epäsuhta ja semmoinen kiinnostunut epätietoisuus.
Kiinnostunut epätietoisuus. Oi, mä tykkään tuosta sanomasta. Ole hyvä. No niin, kliinikko täällä. Kuunnellessa keuhkoja, otetaan paita pois, isot tissit. Sen jälkeen hän olittaa jotain, niin kuin, että ei tässä nyt ihan tarvitse saada vähän niin kuin perhetapaamiseen sijallista ja olisi vähän vaivoja, pienet munat. Mä voisin kommentoida Turusta vielä. No. Jos sopii, niin tuota... Okei. Eli mitään yleispätevää tuntomerkkiä ei ole, mutta on yksittäisiä, jotka herättää vahvan epäilyn. Eli tämmöiset raskausarven näköiset striiat usein hauisten ja pektoraalismaajorien päällä ja sitten semmoiset todella käsittämättömän nopeat painonvaihtelut, jossa ihmisen habitus muuttuu muutamassa kuukaudessa täysin noin niin kuin yleisen elämänkokemuksen vastaisella tavalla suuntaan ja toiseen suuntaan, eli myöskin se lihasmassa katoaa tosi nopeasti. Ja sitten mitä me katsotaan näiltä ihmisiltä, niin jos on epäilyjä, täytyy pohtia sitä, että johtuuko esimerkiksi masennus siitä, että on 200-vuotiaan miehen testosteronipitoisuus, niin me katsotaan vapaa testosteroni ja sitten LH ja FSH, jotka on koholla, kun ne koittaa piiskata kiveksiä vauhtiin. Loistavaa. Kiitos. Kaikki oli oikeita vastauksia. Eihän on yksittäisiä niin kuin, tunnusmerkkejä, mistä voi laittaa. Ja tämä oli hyvä, tämä erittäin nopeasti tulleet lihakset, isot lihakset keinolla millä hyvänsä. Ja se on yksi merkki, ja tavallaan se kohtuuttoman suuret, siis todella massiivisen, epäsuhtaisen, miten sä sanot, epäsuhtaisen, en enää muista, mutta epäsuhtaisen suuret lihakset. Joo. Erilaisia merkkejä on oikeasti olemassa. Lopuksi katsotaan vielä doping työelämässä. Mitä ihmettä se tarkoittaa? Nyt on semmoisia ilmeitä jo, että nyt tää on mielenkiintoista. Voiko työelämässä olla hyötyä siitä, että käyttäisi dopingia? Tietenkin. Jos haluaa piristyä, parantaa keskittymistä. Nyt on puhuttu tämmöisestä aivodoping, smart drugs. Käytetään tällaisia aineita parantamaan lyhytaikaista muistia ja ylläpitää sitä vireystilaa. Kukas näitä sitten käyttää? No periaatteessa kuka tahansa. Jenkeissä varsinkin on puhuttu tämmöistä opiskelijoiden ryhmässä, että tämä on tällä tavalla... Saadaan vähän boostia siihen opiskeluun. Mutta miten suomalaisessa työelämässä? Onko olemassa ammattiryhmiä, mistä on oikeasti hyötyä? Tai mitkä ammattiryhmät käyttää doping-aineita Suomessa? No, ole hyvä, sano. Suomalainen sairaalalaitos lakkaisi toimimasta, jos ei olisi kahvia. Joo. Jätetään kahvi tämän ulkopuolelle. Kahvi on ihan... Hyvä ainakin oli tuossa kahvitauolla. Eikö se ole tämä tämmöinen, puhutaan niin kuin liike-elämästä ja amfetamiinista? Kyllä, liike-elämään liittyy. Mutta sitten jos mietitään, tässä on salasuojakumppanien tekemä tutkimus, tuli muutama vuosi sitten. Siellä puhuttiin, yksi on esimerkiksi turvallisuusala. Portsarit on yksi ala. Missä on hyötyä siitä, että sulla on isot lihakset, lihasvoimaa. Ja sitten toinen, no siellä oli muutakin paljon erilaisia ryhmiä, mutta toinen sitten oli rakennustyöläistä. Aineiden liikkuvuus eri maiden välillä on siellä pitkää päivää fyysistä työtä. Sitten esimerkiksi yksi ryhmä on ulkonäkötyöläiset. Puhuinkin siitä barbihuumeesta jo, että se liittyy siihen. Tämä haluan vielä lopuksi sanoa. Mä olin Liverpoolissa
juhannuksen tietämissä tämmöisellä kansainvälisessä doping-konferenssissa. Siellä oli tehty tämmöinen norjalainen tutkimus vankehuollon yksiköstä. Onko kukaan tietoinen tästä? Sanokaa heti, jos olette. Hyvä, että kerron teille uutta tietoa. Kaiken muuta tiesittekin jo täällä. Siellä oli aika paljon, 57-63 yksiköstä mukana. Se oli tämmöistä isoa mielenterveyden ja riippuvuuden tutkimusprojektia. Lähes 1500 vankia, suurin osa miehiä. Ja siellä oli erilaisia tutkimusaiheita, mitä sieltä kysyttiin. Yksi oli se, että kuinka paljon norjalaisissa vankiloissa käytettiin doping-aineita. 23,3%. Ja vankeuden aikana siellä oli lähes 5% näistä käyttäjistä, jotka käytti sinä aikana tästä. Jos haluatte lisätietoa, mulla on tämä tutkijan kanssa ollaan yhteyksissä, laittakaa mulle tietoja. Pystyn saamaan lisäinformaatiota tästä hyvinkin helposti. Käyttäjän kohtaamisesta sen kummemmin. Te olette ammattilaisia, te osaatte tämän puolen. Ja ehkä sanon sen, että jos tuntuu siltä, että haluatte kysyä jotain, haluatte ohjata potilaan, asiakkaan kysymään jotain, käyttäkää sitä doping-linkistä neuvontapalvelua. Se on kaikille tarkoitettu ja se on ilmainen. Kiitos. Nyt saa kysyä tosi helppoja kysymyksiä vaan. Turusta yksi kysymys. Joo, hyvä. Sellainen, että olen törmännyt sellaiseenkin ilmiöön tarinaan, että Parkinsonin taudin hoidossa aikaisemmin paljon käytetty levodopa on huhuttu sellaiseksi, että se lisää sitten noiden pinnallisten laskimoiden erottuvuutta, mikä lienee kaupunkilegenda sekin. Onko tästä tämä? Ei ole ainakaan tullut meidän sivuston kautta. En muista, että olisin törmännyt tähän vielä. Kysyn sen takia, että levodopa voi aiheuttaa riskikäyttäytymistä, estottomuutta, niin sen voisi hyvin kuvitella joskus olevan jossain rikoksessakin mukana. Tästä on tullut hyviä kysymyksiä, hyviä uusia aiheita ja sen takia täällä ollaankin puhumassa, että päästään keskustelemaan aiheesta ja lisäämään tietoa. Mut erittäin hyvä kommentti. Kiitos. Kiitos siitä. Olisi kommentti Hämeenlinnasta. Saako? No niin. Täällä olisi semmoinen. Mä olen tavannut näissä dopingin käyttäjissä sellaisia, jotka käyttää näitä aineita ihan kuukausitolkulla, jopa puolen vuoden jaksoja, ja he ovat kovasti mieltyneet sitten amfetamiiniin tämmöisenä piristysaineena, että se on ollut minusta jopa yllättävän yleistä, miten paljon sitten kuluu näitä piristeitä siinä. Ja sitten mulla on tullut tämmöinen yksi kaveri vastaan, jolla oli ihan siis todellinen haitta siitä, että kun hän kuvitteli käyttävänsä luontaistuotteena laihdutusvalmistetta, jonka kaverit toi Hollannista, niin kuinka ollakaan se sisälsi efedriiniä ja pseudoefedriiniä. Ja kun hän olikin sitten niin sanotussa rättiseurannassa, niin sieltähän pikaseulassa oli amfetamiinipositiivisuus, mikä sitten tarkemmassa syynissä osoittautui efedriiniksi ja pseudoefedriiniksi, mutta kun ne antaa sen positiivisen reaktion, niin se olikin sitten tietojärjestelmässä, se oli aikamoinen työ, mistä löydettiin se henkilö, joka sai, kun tämä tapahtui 10 vuotta sitten, niin sai sen pois sieltä, sen väärän positiivisen löydöksen sieltä hänen laboratoriotuloksistaan, niin meinasi mennä rattiseurannat pieleen, niin hän oli ainakin nöyrä poika ja sanoi, että eipä sitä ajakka enää ostaa niitä hollantilaisia laihdutusvalmisteita. Että kyllä ne voi olla joskus ihan tämmöisiäkin, ei muuta.
erittäin hyvä kommentti. Ja joo, se on ulkomailta, kun ostaa erilaisia tuotteita, niin se on ihan totta, että ei todellakaan voi tietää. Enkä välttämättä sanoisi, että se on pelkästään hollantilaisiin tuotteisiin. Voi päteä myös moneen muuhunkin maahan. Mulla on yksi kysymys, joka on kohdistettu hyvinkin paljon koko tälle porukalle, joka näitä töitä tekee ja tekee havaintoja. Ei mitään varmaa havaintoa, mutta epäilyä on syntynyt Turussa siitä, että vanhaa antiinflammatorista kipulääkettä indometasiinia olisi ruvettu haluamaan ihan erityisesti ja pyytelemään, ja että käyttötapa olisi se, että isompi annos nuuskaten vedetään sitten nenään ja mieluiten vielä gabapentiinin kanssa. Onkohan kenelläkään mitään havaintoja tämän tyyppisestä puuhasta vankiloissa? Mulla tuli kesän aikana, kun mä kiersin Suomeen, niin pari kertaa vastaa tämä ihan sama, että indometasiini ja sitten semmoisetkin, jotka eivät niin kuin ei ole mitään indikaatiota gabapentiinille, niin halusi sitä. Mutta mä en ymmärrä, mihin se niin kuin perustuu. Sen mä tosin tiedän, että kyllähän indometasiini, jos ei sitä koskaan käyttänyt, niin menehän se toisilla päähän. Että jos siinä on joku tämmöinen vaikutus, että ajattelee sitä, että se jollain tavalla, en tiedä. Mutta sitä on ihan oikeasti liikkeellä. Indometasiinilla on harvinaisena sivuvaikutuksena psykoosi, ja sillä on ilmeisesti mahdollisuus laukasta joku serotonerginen kaskadireaktio tai vastaava, mutta siitä kai tiedetään kauhean vähän. Mutta nämä on semmoisia asioita, joista olisi mielenkiintoista noin niin kuin pitää silmällä tämmöisiä pyyntöjä ihan sen takia, että osattaisiin hiukan varoa ja osattaisiin ehkä jopa raportoida näitä sitten maailmalla, jos näyttö on riittävää. Hämeenlinnasta tuohon lisäkommentti. Indometasiini näyttää kyllä kelpaavan tietyille herrasmiehille yllättävän hyvin. En ole törmännyt siihen, että sitä olisi tullut mitenkään esille, että nimenomaan gabapentiinin kanssa kaikkihan sitä haluaa, kun ei lyyrikaa saa. Mutta sitten niin toinen asia on se, että sitten kun on näitä kavereita, joista mummoni sanoi, että kun on lusikalla annettu, ei voi kauhalla vaatia tuo järjen suhteen, niin jotkut ovat sekoittaneet sen vanhaan kunnon indalginiin, joka on siis indometasiinin ja pienen morfiiniannoksen yhdistelmä. Että mä olen joskus törmännyt kavereihin, joiden piti välttämättä saada indometasiinin resepti, kun he eivät älyneet, että he halusivatkin indalgiin. Ja että jotain tämmöistäkin voi olla ilmassa. Vieläkö on kommentteja? Jos ei, niin hei, suuri kiitos tästä päivästä ja jatketaan huomenna varttia yli 8.